Tervetuloa Siilin Composable Banking podcastiin. Tänään meillä on vieraana Mr. Payments nimelläkin tunnettu Juuso Paulasuo SOK-maksamisen palvelutiimistä. Tervetuloa Juuso. Kiitos. Ihan lyhyesti pähkinänkuoressaan haluaisitko kertoa, että mitä sun työ sisältää? Ja lyhyesti. Tosiaan toimin kehityspäällikkönä SOK:lla ja maksamisen palveluiden tiimissä. Meidän tiimin vastuulla on oikeastaan payment acceptance, eli pidetään huoli siitä, että maksaminen tuolla kivijalkaliikkeissä, verkkokaupoissa, mobiilisovelluksessa toimii. Se oli oikein pähkinänkuoressaan. Nyt kun ollaan saatu sut tänne vieraaksi, niin haluttaisiin puhua sun kanssa vähän maksamisen turvallisuudesta ja tekoälystä tälleen yläotsikkona. Lempiteemoja. Joo, no se on huomattu. Sä oot paljon sun somekanavissa just varsinkin viime aikoina, kun itsekin sua seuraan ja moni maksamisen ala ihminen seuraa, niin sä oot puhunut paljon maksupetoksista, huijausverkkokaupoista ja yleisesti tämmöisistä niin kuin maksuihin liittyvistä huijauksista. Miksi se aihe on tärkeä juuri nyt? No se aihe on tärkeä aina. Huijauksia, petoksia, rikollisuutta sitä on ollut aina. Ja valitettava fakta on, että sitä tulee myös aina olemaan. Niin kauan kuin meillä on rahaa ja maksamista, niin kauan sitä pyritään myös väärinkäyttämään. Nämä ilmiöt, mitä me ollaan tässä nähty viime vuosina, nämä on elänyt aika voimakkaasti, saanut jatkuvasti uusia muotoja. Nämä koskettaa yhä laajempaa joukkoa ihmisiä. Ja näyttää hyvin pahasti siltä, että nämä petostelijat jatkuvasti kehittää omia toimintamallejaan, jolloin niitä on jopa ammattilaistenkin vaikeampi havaita. Ja just oli Finanssiala ry ilmoittanut noita viime vuoden lukuja. Suomalaiset oli yritetty huijata yli 100 miljoonaa. Ja se on aivan valtava summa. No ihan hurjia numeroita kyllä. Kyllä, joo. Tämä koskettaa koko yhteiskuntaa. Kyllä. Ja totta kai niin kuin meitä myös yksityishenkilöinä niin kuin voi koskettaa tai meidän lähipiiriä tai oikeastaan ketä tahansa, niin toi on äärimmäisen tärkeä aihe ja tosi pelottava. Valitettavasti. Mites sitten, jos mietitään sun toimenkuvaa SOK:lla ja sun edustamaa työnantajaa, miten teillä lähestytään, no sanotaan verkkomaksamisen turvallisuutta ja sitten toki kyllähän myymälämaksamisessakin se niin kuin turvallisuus on äärimmäisen tärkeää. Kyllä. No ehkä niin kuin ensimmäisenä sanottava, että se on asia, mistä ei voi tinkiä laisinkaan. Että kyllähän se on äärimmäisen tärkeää. Totta kai maksamiseen liittyy paljon muutakin kuin vaan ja ainoastaan se turvallisuus, käyttökokemus, maksamisen helppous. Nykyään maksamisesta on tullut myös aika tämmöinen buzzword, että erilaisten applikaatioiden myötä maksaminen kiinnostaa ihmisiä ja siihen keskitytään yhä enemmän. Mutta kyllähän se kaiken perusta on se luottamus siihen, että minä asiakkaana, kuluttajana voin luottaa siihen, että maksaminen toimii ja se on turvallista, mutta myös kauppana, että voin luottaa siihen, että saan rahani ja mitään petoksia ei tapahdu. Just näin. Mites jos mietitään sitten tekoälyä turvallisuuden edistäjänä, millä tavoin kaupan alan toimija, kuten SOK esimerkiksi, voisi hyödyntää tekoälyä siinä asiakkaiden maksutapahtumien suojaamisessa? Tämähän on hyvin mielenkiintoinen ilmiö, että oikeastaan tässä maksamisen ekosysteemissä tapahtuu jatkuvasti hyvin, hyvin paljon. Sitä mukaan kun pankit, maksupalvelun tarjoajat ja vaikka korttiskeemat alkaa hyödyntämään tekoälyä kuin fraud preventioniin, niin ne hyödythän valuu myös kaupalle ja kuluttajille. Että on oikeastaan aika kiitollinenkin siitä että ei tarvitse niin kauhean isoja panostuksia lähteä tekemään, että niitä hyötyjä saadaan. Mutta totta kai kun tekoäly auttaa siinä, että voidaan tunnistaa entistä enemmän ilmiöitä nopeammin. Petosrikollisuushan kehittyy jatkuvasti, jos nyt ajatellaan vaikka minkälaista toimintaa kauppaan voi kohdistua
verkkokauppaan, niin se, että kyetään huomaamaan erilaisia patterneja ajoissa paljon nopeammin ja reagoimaan niihin. Miten sä uskot sen maksamisen turvallisuuden myös kehittyvän lähivuosina? Siinä on toki just toi näkökulma, että on vähän tämmöinen catch me if you can peli koko ajan näiden petosten tekijöiden kanssa myöskin, että mitä nopeammin yritykset ottaa käyttöön vaikka tekoälyä ja siinä niin kuin petosten torjunnassa, niin ihan yhtä nopeasti todennäköisesti nämä huijarit on siellä kannoilla tai jopa edellä miettimässä sitä, että mitä työkaluja he voi käyttää ja miten he voi tehostaa sillä tekoälyllä esimerkiksi tekemistä. Että miten sä uskot, että se turvallisuus lähivuosina kehittyy? No, kuten sanoit, tämä on valitettavasti jatkuvaa kissa- ja hiirileikkiä. No, koko ajan tulee näitä uusia ilmiöitä. Et nythän on Google Pay, Apple Pay, ylipäätään walletit on niin kuin maksamisen aallon harjalla hyvin voimakkaasti. Kaupan näkökulmastahan on näyttänyt siltä, että nämä maksutavat on aika vähän riskisiä. Kortti on tokenisoitu, että voiko väärinkäyttömahdollisuudet olla suppeammat kuin mitä perinteisessä korttimaksamisessa. No nyt on alettu näkemään, että esimerkiksi Kiinassa on tämmöisiä niin kuin wallet-farmeja, että varastettuja korttitietoja, niitä syötetään kuin walleteihin ja sitten näitä niin kuin ihan fyysisiä puhelimia jopa niin kuin kaupitellaan siellä. Tässä nyt on vaikka puhelin, jossa on walletissa 10 kappaletta varastettuja korttitietoja ja korkeamman tarjouksen voittanut sitten saatan hyödynnettäväkseen. Mä lähtökohtaisesti luotan siihen, että kun maksamisen ydin on aina turvallista, mutta kuitenkin nämä ilmiöt elää jatkuvasti niin paljon, että me ei voida tuudittautua siihen turvallisuuden tunteeseen kuitenkaan. Kyllä. Sehän on tosi tärkeää, että ollaan jotenkin edellä ja etsitään niin kuin yrityksinä ja koko maksamisen ekosysteemissä vaikka niitä tapoja, että millä tavalla jokainen toimija voi taata sen turvallisuuden asiakkaille sit niin kuin omasta puolestaan ja tehdä sitä yhteistyötä myöskin isosti. Mites sitten tekoälyn, no me puhuttiin tästä niin kuin petosten tekijöiden tekoälyn hyödyntämisestä myöskin. Voisiko sitä käyttää myös uudenlaisten huijausten toteuttamiseen? Tai sä mainitsit nyt nämä walletit kanssa, että tämä on jo tämmöinen uusi keksitty ovella keino tähän, mutta onko jotain semmoista muita riskejä, mitä sä näkisit, että mihin petosten tekijät vois hyödyntää AI:ta? Joo, no ylipäätään miten itse näen tuon AI:n käytön ja hyödyntämisen. No tässä maksamisen kentässä just tämä niin kuin fraudien estäminen, se on ehkä selkein käyttökohde, mutta tässä on paljon tullut palloteltua ajatuksia kun eri yhteistyökumppaneiden ja kollegoiden kanssa, että mitä ne muut käyttötapaukset AI:lle tässä maksamisen parissa on. Ja mä uskon, että me ei vielä tiedetä läheskään kaikkea. Me ollaan nähty vasta pintaraapasu siitä, mitä tuleman pitää. Ja valitettavasti se pätee sitten myös tuonne toiselle puolelle, että ihan yhtä lailla, no esimerkiksi deepfakeit, miten niitä on alettu hyödyntämään kun tietojen kalastelussa, on onnistuttu tekemään jopa hyvin isoja fraudeja, että tietenkin aina kun me puhutaan maksamisesta ja rahasta, petosrikollisuudesta, se ei ole pelkästään niitä kun yksittäisiä kuluttajien kortteja ja tuhansia euroja, satasien summia, vaan ne voi olla miljoonien, kymmenien miljoonien juttuja. Pahoin pelkään, että tosiaan niin hyvässä kuin pahassa me ollaan raapastu vasta pintaa ja lähivuodet tulee näyttämään, että mitä kaikkea tässä vielä onkaan niin kuin odotettavissa. Ja sitten näiden yksittäisten isojen summien lisäksi myös se, että isojen massojen, kun vaikka tämä tietojen kalastelu, niin kyllähän tässä on nähty, että pitkään puhuttiin vielä tuossa muutama vuosi sitten, pari vuotta sitten, että suomen kieli antaa hyvää suojaa, että kun ulkomaiset rikollisliigat kohdentaa tietojen kalastelua suomalaisiin, niin se kieli oli aika tönkköä ja aika helppokin oli tunnistaa huijausviestejä. Mutta kyllä se tilanne on ihan toinen tänä päivänä.
Sama koskee noita valeverkkokauppoja. Et aikaisemmin, jos oli tehty Google Translateilla hyvinkin kökkejä käännöksiä, niin kyllä vaan se kieliasu alkaa tänä päivänä olemaan hyvin lähellä sitä natiivia ja ei ole enää niin helppoa tunnistaa niitä huijauksia. Juurikin näin. Itse tälleen maksamisen asiantuntijanakin ja taustan omaavana, niin olen törmännyt myös semmoisiin todella taidokkaasti tehtyihin huijausverkkokauppoihin, mitä on itsekin vaikea tunnistaa, vaikka on ehkä jotenkin niin kuin koulutettukin siihen omien työnantajien puolesta, että hei, nämä on ne merkit, mutta ne ei ole enää nähtävissä ihan yhtä yksiselitteisesti kuin aikaisemmin. Kiitos näistä näkemyksistä. Missä kuulijat voi seurata sun ajatuksia ja oppia lisää näistä aiheista? Joo, LinkedIn on toi pääasiallinen kanava, missä on tullut näistä asioista ääntä pidettyä ja tuun kyllä pitämään jatkossakin, että saa seurata. Loistavaa, se on tärkeää ja hyvä. Kiitos. Kiitos.